mitä ihmettä? 500 seuraajaa on mennyt rikki. Ja kohta jo 600. Matteus tässä, terve. Ja tervetuloa spesiaalijakson pariin. Mä ajattelin tänään maalata sokerin avulla omakuva. Ja mä teen sen nyt teidän seuraajien iloksi. Jos pidit tästä videosta, niin jätä tykkäys, ja jos et vielä seuraa tätä kanavaa, niin seuraa ihmeessä. Sitten kun tulee 1000 seuraajaa täyteen, niin mä teen taas spesiaalijakson. Ja mä haluan nyt, että tämän videon kommentteihin, niin ideoikaapa, mitä mä sitten teen, kun 1000 seuraajaa menee rikki. Nyt moikka moi, ja ollaanhan lempiitä toisillemme, eiks niin?